Morjesta vaan ja hyvää Euroviisu-iltaa. Nyt ensimmäisessä testivideossa testataan kaksi samantyyppistä tuotetta. Tai ne on siinä mielessä samantyyppisiä, että ne on liköörejä molemmat ja tuommoisessa pikkupullossa. Eli tämmönen villamassa limoncello Italiasta 5 senttilitraa. Tämmönen. Ja sitten tämmönen suomalainen lingonsello, puolukkalikööri, 25%. Ja tämä on Ligneleet 5% tuote. Eli minä kaadan nämä sottilassiin molemmat, otan niistä valokuvat ja sitten testataan, minkälaista ovat. Otetaan tuohon valmiiksi. Naapurin jonnet mölyvää taustalla, ei voi mitään. Sen kanssa on vaan elettävä. Vaikka hieman rasittavaa onkin. Minkäs teet? No. Mites tämä on näin? Pyörii tyhjä. No lähti se siitä. Eikö se näy siinä kuvakulmassa? Käsi oli eessä. Eli nyt minä otan näistä valokuvat ja palauttaa ihan kohta. No niin, eli maistellaan ekaksi tämä italialainen villamassa limoncello. Joo, on semmoista oikein sitruunaista hapanta. Näitä on muuten tämmöisiä tämän tyyppisiä enemmänkin Alkossa uutuuksia, mutta parin aikaisemman kokemuksen perusteella tämmöiset juomat ei ole minun favorittejä, joten ainakaan isommassa pullossa ei tarvii ostaa. Yleensä aivan liian imeellä ja hapanta minun makkuun. Eikä tämä tee poikkeusta. Todella imeellä. Sitruksista ja hapanta. Alkoholikin vähän lämmittelee, mutta tuo makeus ja sitruuna happamuus peittää sen aika hyvin kuitenkin. Tää on just sitä italialaista limoncelloa. Ei oo oikein minun juomia, mutta näin pienessä pullossa menee. Annetaan pisteitä. 4,5/10 tälle. Joku varmaan tykkää, mutta ei ole minun lempijuomia nämä noin niin kuin ylipäätään. Tämmöset 4,5/10. Ja nyt pitää huuhtaista suuta vedellä tai vissyllä. Joo, huuhtelin suun ihan kraana vedellä. Ja nyt sitten tämä lingonsello. Puolukkainen versio. Puolukka tuoksuu aika voimakkaasti, mutta ihan tuoksusta jo huomaa, että on imeellää tämäkin. On imeellää. Ja hapanta. Semmoista mukavan puolukkaisen kirpeetä. Kyllä tätä mieluummin joopi kuin tuota limonselloa. Tosi makkeeta on tämäkin. Aika hapanta. Kirpsakan puolukkaista. Ja niin poispäin. Turhan imeellä valitettavasti, mutta tämähän onkin likööriä. Annetaan pisteitä. 6/10 tälle lingonsellolle. Eli siinä oli tämmöiset pikku testijuomat ja kohta tulee vähän isommassa pullossa juomatestiä pukkaa.